Mä kokeilen, jos se nyt vaikka tulisi. Mä rakastan syödä Subway-ravintolassa. Subway. Vielä yksi väärällä nimellä. Treenin jälkeen mun valinta on meatball subi juustolla. Se on niin hyvä. No niin, pieni tauko. Mun valinta on kanateriaki kaikilla kasviksilla. Salaattia, tomaattia, sipulia. Tulee se. No niin, se on mulle tosi luonteva nyt, sen takia se tulee sieltä. Subway-ravintoloista niin löydät myös urheilijalle sopivia vaihtoehtoja. Sanois mä niin? No! Mitä mä sanon noin? Niin kuin raikas ja herkullinen. Subway Club. Nyt se meni vähän sekaisin. Subway Club. Subway Club. Subway Club. Subway Club! Subway! Nyrkkeilyä! No niin. Subway-ravintolat on urheilijoiden valinta. Ja Subway-ravintolassa sinä valitset. Subway. Urheilijoiden virallinen ravintola ympäri maailmaa. Passande mat för idrottare! Subway. Eat fresh.